Oletko sä täällä ihan yksinäsi? Joo. Ilo nukkuu ja äiti lähti treffeille. Ai. Treffeille? Kenen kanssa? En mä tiedä sen tarkemmin. Mites sun omat parisuuden asiat? Onko niihin tullut mitään selkoa? Se on Mira. Hei Viola, ihana, että sä vastasit. Mulla on ihan hirveä. Täällä on Aaro. Moi. Oletko sen ihan varma? Oletko siellä? Olen. Mä olen pahoillani, mutta Viola ei halua puhua sun kanssasi. Ja hän toivoo, että sä et edes yrittäisi tavoitella häntä enää.